Puhutaanpa vähän renkaan merkinnöistä. Eli tässä on nyt esittelyssä Metzellerin eturengas moottoripyörään. Ja tässä on merkki, valmistajan merkki. Ja tässä kyljessä näkyy sitten tuote, eli Sporttech M1 on tässä tapauksessa kyseessä. Siinä vieressä on Made in Germany, eli Saksassa tehty rengas. Ja siinä vieressä on sitten renkaan koko, eli leveys 120 ja 70 on profiilisuhde. ZR on eli R tarkoittaa vyörengasta, eli se on niin renkaan rakenne on ZR. Ja 17 on vannekoko. MC tarkoittaa motorcyclea ja numero 58V tarkoittaa, että 58 on kantavuusindeksi ja V on nopeusluokka. Ja tää renkaan malli, niin kuin yleensä ovat Tupelexin renkaat, eli ei ole sisärenkaita ollenkaan. Ja pyöräytetäänpäs vähän enemmän tätä rengasta, niin täällä päässään tähän DOT-merkintä, eli paistoleimaa, eli renkaan ikään. Ja tässä on tää tärkein numero, on tässä renkaassa se on 4007. Ja 40 tarkoittaa viikkoa, eli viikolla 40 tehty, ja 07 tarkoittaa vuosilukua, eli tässä tapauksessa 2007. Eli rengas on paistettu kautta valmistettu viikolla 40 vuonna 2007. Ja muita tärkeitä merkintöjä, niin toisella puolella tietenkin on tää rotaation merkintä, pyörimissuunta siinä vaiheessa, kun rengasta ruvetaan paikalleen asentaa, niin voi katsoa, että pyörii oikeaan suuntaan. Eipä muuta.